Fucking roll! Hei kaikille katsojille ja tervetuloa jälleen kerran Resident Evil Revelationsin pariin. Episodissa 12 mennään. Ja mä tiedän sen verran, että tää on viimeinen episodi. The Queen is dead. Viimeiselle Queen Dido, varmaan mä luulen, että se on Queen Dido, eli Queen Dido laivalle mennään. Final Queen. Kyllä, Final Queen. Yes, Queen Dido. Kyllä, sinne mennään tuhoamaan. Which means we'll find her. The Terra Grigia. Exactly. We have a responsibility to see this mission through. O'Brien out. Holy shit. FBC, everybody freeze! Oliver, your head's in the air! Checkmate Morgan, taisi tulla servulla. Surprise, motherfucker! Morgan Lansdale. We're taking this show over. The BSAA is hereby under the direct supervision of the FBC. Clive R. O'Brien. You are under arrest for collaborating with the terrorist organization Veltro. Mihin vittu on toi Morganin katto? Ne silmät näytti niinku vitsi katto hankin päin helvettiä vaan. Jill, you're our only hope. You can count on me. There it is. The remains of Terra Grigia. And the Queen Dido. Mistä vitusta mä oon kun laivan tuolta vielä löydä? Aika hieno näköinen toi Chris. Chris. Darth Vader. Mitään jälkeen ei tuu tohon oveen. Ihan paska toi hitsipille. What? Sit se vaan räjähti auki. It's rather quiet. Like time itself has stopped. Blobs we found on the beach. They came from here. That explains why Morgan cordoned off the area. Onks mä skannailla täällä? Näyttää kyllä järkevän näköiseltä, kun se hitsaamaan tätä yhtä kohtaa, sitten yhtäkkiä ovi vaan räjähtää. Siellä on haita. Veltro.
Something's still alive. Tuolla on lentävä muukki. Tää on kyllä täältä aika kattois roina. Mä oon ainakin kiväärin panoksia ja rynkyn panoksia, jos mä vaan pääsen tonne pitu hyllylle. Tässä on joku panoskeissikin ja... Hyllyjen päällä ei näköjään oo mitään. Onks tässä mitään? Nope. Siinä. Haulikon panoksen. Mikäs tää ovi? Mä varmaan tarvin tähän jonkun. It's an electric lock. I hope the emergency power still works. The wires are all pulled apart. I'll fix them. Okei, fiksaa sää, niin mä käyn hakee sen sähkö tänne. Haen sähkö tänne. Vittu, tosta oli... Mitä vittua? Kuoli instana siihen saatanan matoon. Mitä vittua? En mä huomannu ollenkaan. Mä vaan menin sitä reiästä, sit yhtäkkiä vaan, joo, nyt sä kuolit. Se vaan niinku säkällä oli justi oikeas kohdassa silloin, kun mä menin tosta. Mulla on jotenkin sellainen olo, että mä tuun kuolee ihan vitusti noihin. Aa. Mun ois pitänyt kääntyä tossa ennemmin. Ketos oli? Hullu se granade. Oi vittu, sieltä taas tuli nurkan takaa tollanen persnaama. Rusata tästä ohittaa. Mä onko se justiin säkällä tossa vieressä? Siis pitus se matoa. Tossa on toi. Onks tää vähän riskaapeliä seurata tota munkkia? Ei näköjään. Okei, panokset takaa mukaan on tärkeimmät. Sitten vasta tää. Here we go. Mun pitää mennä vielä takaisinkin tänne. Okay, on my way back. Okay, Chris, I'm coming for you. Vois vähän katsoa, ettei toi tuu justi oikealla hetkellä tuolta. Mä varmaan perkele. Mulla oli magnum panokset täynnä. Ja nyt vittu siitä reiästä. Close. Kuolin kaksi kertaa. Onks tossa jotain? Ei. Inhoon näitä vitu vesikohtia joka ikisessä pelissä.
There's still air. Who's that? He hasn't been dead for long. He's FBC. There's something in his hand. Voice recorder. This is Agent Dario Barioni of the FBC Armed Dario Forces. Dario Barioni. The time is 1948. I request that this recorder be handed over to General Lansdale. If found by the next team, everyone on my team is dead. Killed by the devil himself. We were unable to retrieve the video log. Our mission has failed. Veltro, they weren't sitting around waiting for death to come to them. When the FBC arrived, they were waiting for us. Even though Terra Grigio was a year ago. Lots of revenge. Kept alive. Hieno, mikä hieno. Ei vittu, mulla on 2 asetta mukana. Mitäs äkkiä jostain löytää sen boksi, että mä saisin vaihdettua aseita. Oh my god. Tää on vaan raatoja pistettä pöydälle. Ai niin, mä voin skannailla. Vittu, kun mä en enää sitäkään muista. Täällä tuli yhtäkkiä pimeät. Oho, täällä onkin skannattava. Oli sellainen panosboksi. Panosboksi, kun siis aselaatikko. The Queen Dido is already deep below the sea. There's no escape. No chance of survival. Mitenkä joka ikisestä Resident Evilista me saa niin hyvä idea, että me pistää itseänsä ton viruksen. Sitten niistä tulee sellainen super mörkö ja sit ne vaan tappaa kaikki. Jack Norman was the head of Veltro. And he has the video we can use to nail Lansdale. Ei muutas kannattavaa. Onneksi pääsee tänne käsiksi. Ja mulla on näköjään yksi sinkoke täällä boksissa.
kelpaa. Charge shot 2. Pitäisikö mä ottaa toi mukaan? Mikäs tää toinen haulikko? Mistä lähtee mulla sellainen on? Pitäisikö mulla läpällä kattoo? Siinä on pienempi firing speedi, siinä on enemmän kapasityä. Ampuu monta panosta kerralla. Ei. Kattoo piruttaa niinku, ottaa noi pois. Kattoo paljon, että tää teki 160. Ajaa, ehkä tää on haus. No en mä tiedä, vois tuota koittaa. Sit tähän lyö tota damake nelosen. Sitten charge shot. Joo, charge shotti. Eikö siis charge shot 2, siis se piti laittaa. Onks nää molemmat charge shotteja? Hetkinen. Ah, joo, mulla on niitä 2. Ottaa vaikka toi narrovi, niin se on helpompi ampua tehokkaampia shittejä. Ja sit toi pursti. Mulla tulla vähän äkänen haulikko. Onko tässä kaikki herkut kiinni? Damage 80. Reload speedi. Tuo reload speedi on aika turha. Voisi laittaa siihen enemmän vaikka joku makasiinia isommaksi tai sitten kritikali. Mites kiväärissä oli? Damage 40. Reittiä 30 60. Mietit, onko toi ihan turha toi stopping power tässä kiväärissä. No, ihan sama olokohta. Oho, vittu. Piti käyttää skanneria. Vengeance of God. Oh, how much oughtest thou? Kuka täällä juttelee? By each one to be dreaded, who doth read that which was manifest unto mine eyes. Missäs tässä on tavaraa? Onko se vaikka tuolla seuraushuoneessa? Pate Satan, Aleppo. Se on tuolla seuraushuoneessa vasta. Each one shall find again his dismal tomb, shall reassume his flesh and his own figure, shall hear what through eternity re-echoes. Pitäis mä snaippaan ton läski heti. Onks mä tehdä sillä tavalla? Oh, how much oughtest thou? Ei sitä vaan kiinnosta. Sata 60 machine gun ammo. Ihan vitusta. Aina jos voin ottaa magnumin messiä. Morgan! Morgan Lansdale! How dare you cross Veltro! Jätkä ei oikein kunnos. Morgan, this is what you seek, is it not? Indeed, this little machine contains the truth. All the truth needed to bring down your entire charade. Ottaa se ja juosta vittuun. That's it. Well, let's take it. Missä se on?
Siinä. Whoa. This is it. We got the evidence. Okay, let's go. Nyt tää ovi ei sitten aukee ollenkaan. Joo, kestää 2 tuntia. Stop! Aha, lisää virusta vai? Okei. Morgan, behold the terror which you have unleashed. Did he died? Oho, tää chapteri loppu. Mitä? Accuracy 0! Ja mä sain C:n. En mä mun mielestä ammuinko mä ollenkaan. Mä en ampunut ollenkaan, mä sain siitä syystä C:n. Mitä vittua? Joo. Mut tää chapteri... Joo, chapteri ei episodi. Chapteri loppu tähän, joka tarkoittaa sitä, että seuraavassa episodissa ja seuraavassa videossa tapetaan sitten bossia. Kiitokset kaikille katsojille ja morjens!